kaikille kummeria ostamaan tuolta. Kiitoksia kutsusta tuolla puhumaan tähän kirjan julkistustilaisuuteen. Mä en tunne kuinka paljon porukkaa täältä, joka on pari sanaa esittäytymistä lienneet paikallaan. Mä kuulin tässä niin esittelijä porukassa otsikolla, että suomen kielen ammattilainen. Ja mua on näin siviilitöissä niin tietojärjestelmä ja rakentavan projektipäällikkönä. Ja tämän lisäksi niin mä oon tehnyt pitkään sivutöitä niin freelance-toimittajana, eli ei kirjoittanut varmasti noin 3000 niin yksittäistä julkaistua lehtiartikkeliä. Ja tämän lisäksi niin mä toimin myös jollain tavalla politiikassa mukana, eli olin muun muassa kaupunginvaltuuston ehdolla tässä vaaleissa, ja tulos oli kohtuullisen hyvät niin ensikertalaiset. Mä luin tämän kirjan kaksi kertaa siinä vaiheessa, kun tätä aloittiin, ja mä olen aika vaikuttunut siinä. Eli mä katsoin myös nämä lehtijutut, mitä löytyy alasta, ja niistä kaikista toistuu sama niin ongelma. Nämä eurooppalaiset, eurooppalaiset kielitutkimusasiat on selkeästi, niin kuin, niillä on puuttuva resursseista. Ja jos me mietitään tätä asiaa, mistä mä haluan puhua, niin mä haluan puhua kolmesta asiasta. Mä haluan puhua tästä niin eurooppalaisuudesta ja sen monikielisyydestä edusta. Sitten tällaista, mitä parissakin puheenvuorossa sivuuttiin, tekijänoikeuden vaikutuksista. Ja sitten mä haluan lopuksi päättää tämän asian, että asiat etsitään ratkaisuja. Eli mä oon saanut otsikko siinä, kun Rosetta kiinni 2.0. Okei, kun me mietitään Eurooppaa, niin se, että meillä on Euroopassa niin kuin tällainen yhteiskuntajärjestelmä, jossa joka ikinen kansalainen sulkee osaa kahta vierasta kieltä, niin se on meidän valtava yhteiskunnallinen kilpailuetu siinä vaiheessa, kun me vertaillaan niin kuin Eurooppaa verrattuna Yhdysvaltoihin tai Kiinaan. Siitä voidaan sitten keskustella, että onko Suomessa toisen pakollisen kielen syytä olla ruotsalaisuus, koska se joku toinen kieli, mutta se on sitten poliittista päätöksentekoa, joka on paljon pitkäaikaisen työn takana. Se, mikä minua huolestuttaa, niin on se, että uhkaako meitä suomen kieltä oikeastaan ne digitaalinen puoli? Ja se on oikeastaan aika hyvä kysymys. Ja kun me katsotaan niin näitä erilaisia tietojärjestelmiä, mitä tietokoneissa on, niin se on täysin kiistatonta, että näissä englanninkielisillä ja saksankielisillä ja muinkielisillä teksteillä on valtava niin, etu verrattuna suomen kieleen. Esimerkiksi se, että mä en löydä pöydistä kunnollista synonyymisanastoa, ainakaan sellaista kunnollista, kun vertaista englanninkielisen sanastoa, niin se kertoo jo siitä, että miten huonossa jomassa tämä on. Tässä kirjassa keskusteltiin tällaisesta mahdollisuudesta, että kielen kääntäminen koneavulla voisi olla hyvin niin kuin lähellä. Mä en oikein usko siihen. Sen verran, että tämä konekääntäminen on ollut lupaus, mikä on ollut parikymmentä vuotta jo ilmassa, mutta ei se kyllä vielä ole niin kuin lähitulevaisuuden näkökulmasta. Mä odotan itse, että tämä tulee olemaan noin 20-30 vuoden kuluttua kenties. Sellainen asia, että sitten siihen voidaan palata. Leikkisesti voidaan sanoa jopa, että jää nähtävästi, kumpi tulee ensin ydinfuusio vai toimiva konekääntäminen. Okei, no kun mä tuossa aluksi sanoin tämän eurooppalaisen pointin siitä, että Euroopalla on hirveä kilpailu siihen, että tämä on yhteiskunta, että täällä ihmiset osaa kahta vierasta kieltä, niin kyllä se tarkoittaa sitä, että me tarvitaan tämän tueksi myös teknologista osaamista. Ja miten me saadaan valmiuksia tällaiseen? Onko meillä oikeasti valmiuksia? Tästä päästäänkin tähän kakkospointiin. Eli ahdasmieliseen ja vanhalliseen tekijänoikeuteen. Tämä tekijänoikeus tuli jos parissakin puheenvuorossa esiin, että minkälaisia ongelmia se tuottaa, että materiaalipankkeihin ei päästä. Ja otetaan siihen sellainen käytännön esimerkki. Mä kävin katsomassa Finelivin käyttöoikeudet. Niitä on 11 sivua. 11 sivua erilaisia käyttöoikeuslisenssejä. Ja sitten se löytyy tällaisenkin kielikukka. Se on poimin niin verolainsäädännön, joka on siis julkisesti tuotettua materiaalia, niin sen etäkäyttöoikeudet ja konsortion jäsenet oikeastaan autorisoidut käyttäjille mahdollisuus käyttää aineistoa konsortion jäsenet tilossa sekä etäkäyttäjille, vaan autorisoidut käyttäjille on pääsy aineistoon.
konsortion jäsenen oikeuskirjalla paikassa, ettei pääsyaineisto ole konsortion jäsenen tilassa. Mun täytyy sanoa, että mun piti melkein ottaa sanakirjan käteen, kun mä rupesin katsomaan, että mitä tämä oikein merkitsee. Tämä johtuu siitä, että meillä on tekijänoikeuslaissa, että 14 pykälä, niin siellä määritetään aika tarkkaan se, että millä tavalla niin julkisessa toiminnassa pystytään, niin miten julkisessa tutkimustoiminnassa pystytään käyttämään materiaalia. Ja se kuuluu sillä tavalla, että julkistusta teoksesta saa sopimusliitossa nojalla Stefan Karinissa, jossa 6. pykälä säätää valmistaa vapaata opetustoiminnasta tieteellisessä tutkimuksessa käyttäjäksi tai käyttää niitä mainitussa tarkoituksessa yleisölle välittämiseen muulla tavalla kuin radiossa teoksessa lähettämällä. Mitä tässä momentissa säätää, ei koske kappaleen valmistaa valvontaa tai vastaavaa menetelmiä. Opetustoiminnassa saa äänen tai kuvan suoraan talteenottamisen avulla valmistaa kappaleita opettajan tai oppilaan esittämän julkaista teoksesta opetustoiminnan tilasta käytettäväksi. Sitten valmistaa kappaleita ja sen käytetään muun tarkoituksessa. Kaiken kaikkiaan tämä pykälä on hirvittävän byrokraattinen ja aiheuttaa niin isoja ongelmia. Ja muistaako kukaan tällaisen keissin kopiosta? Kopiosta oli tehnyt niin opetus- ja kulttuuriministeriön kanssa sopimuksen siitä, että millä tavalla niin, heidän aineistoja saa käyttää. Ja siinä tuli esille aivan loistavia kukkasia siitä, että itse asiassa kaikki aineistot täytyy liimata ja sen jälkeen raportoida kopiostoon. Ja tämä ei koske pelkästään sellaista aineistoa, joka on kopioston alainen, vaan se koskee myös avoimesta internetistä kopioitua aineistoa. Ja tämä pitää raportoida tällaisessa erillisessä webipalvelussa. Tämä herran kiitos, meillä oli sellainen kaveri, jota tietokoneellisessa blogaamassa kuin Ville Oksan, joka nosti tämän asian esille, ja sen jälkeen siitä nousi sellainen myrsky, että se onneksi siitä saatiin itse tehtyä niin kuin vähän helpompi sopimus. Mutta ihan oikeasti tällaista tavaraa löytyy, ja näitä tulee päivittäin vastaan. Ja kyllä tämä niin tarkoittaa sitä, että joulumistöllä vähintään pitää olla tuntosalven hörölle. Joo, siirrytään tähän kolmanteen asiaan, pointtiin tässä näin. Jotta me saadaan niin tällaisen kirjoja, me ottiin tässä aikaisemmin näitä korkuksia ja muita vastaavia. Ja se on uutta mulla, koska mulla ei ole formaalia niin kirjantutkijan koulutusta, eikä mulla ole itse asiassa pääsyä näihin aineistoihin. Niin se oli, mä olin todella yllättynyt siitä, että miten hyvin niin kuin nämä erilaiset teknologiat ja muut niin kuin tieteelliset menetelmät kielen tutkimuksessa on kehittyneet. Ja mä väitän sillä tavalla, että jos meillä olisi tällaista niin kuin lähdemateriaalia, tietomassaa, tutkijoiden, opettajien ja muiden vastaavien käytettävissä, valtava määrä enemmän, niin siinä vaiheessa meillä oikeasti olisi niin, tämä koko tutkimus voisi astua ison askeleen eteenpäin. Miettikää sen hetken, jos saa sen joku Twitteriin. Oletko sä katsonut kertakaan näitä niin presidentinvaaliväitteitä? Pistäkää käsi ylös, jos olette nähneet. Muutama näemä nousee. Ja siellä on, mun mielestä on aika mielenkiintoinen semmoinen homma, että siellä tehdään niin laajaa tekstimassa analyysiä siitä, että minkälaisia asioita nousee esille. Että mistä ihmiset viittaa. Ja Twitter on sinänsä niin englanninkielessä, että lyhyen englanninkielen sopivaa aika mielenkiintoista tavaraa, että sieltä nousee tällaisia niin aiheita, mutta ei sieltäkään sitä varsinaista keskustelua nouse. Miten me saataisiin tällaista niin tekstimassaa aikaiseksi? Niin me voitaisiin periaatteessa niin imuroida tutkimuskäyttöön amatööriblogaajien tuotoksiin, mutta ne ei ole useinkaan niin hirveän hyvää kieltä. Ja sitten lisäksi niissä on samat niin tekijänoikeudet ongelmat. Tässä mä videoidaan tämän, mutta sen takia, että tekstiksi tehdään tekijänoikeus kieltää sen, että yliopistossa pidetty luento ei automaattisesti saa tallentaa, vaan itse asiassa tämän luennon tekijänoikeudet on minulle. Mutta julistatteko tämän nyt vapaasti käyttöoikeudettavaksi, käyttäväksi? Mikä lisäksi? Public domain. Mä argumentoin sillä tavalla, että jos meillä olisi oikeasti suomenkielisessä niin tekstissä tällainen valtava tekstimassa käytettävissä sillä tavalla, että se on täysin vapaasti käytettävissä ilman tekijänoikeudellisia rajoituksia, niin tämä auttaisi meidän pitkällä tähtäimellä siinä, että me kehitetään suomen kieltä, me saadaan suomen kieli pysymään elävänä ja saadaan pidettyä jopa meidän kansallista kulttuuria niin paremmassa kunnossa kuin se nykytilassa on. Ja miten me saataisiin tällaista asiaa? Mulla on muutama idea tässä näin.
Eli ensinnäkin me voidaan katsoa meidän verovaroja ylläpidetty yleisradio. Minun mielestäni yleisradio pitäisi tehdä järjestelmästi sellainen asia, että kun se tuottaa jotain ohjelmaa, esimerkiksi vaikka lastenohjelmaa, niin siitä automaattisesti tuotetaan tekstitykset kaikilla yleisimmillä niin täällä käytössä kielellä, eli suomeksi, venäjäksi, englanniksi ja ruotsiksi. Ja sitten pistetään niin digitaalisen tallennetaan ja digitaalisesti jaellaan. Jolloin tästä oli tässä vielä semmoinenkin hyöty, että tämä materiaali auttaisi niin kielen oppimisessa. Mä olen itse oppinut ruotsin kielestä, niin tämä on katsomalla muumisarjoja paljon enemmän kuin valtio varmaan lukiossa koskaan. Sitten lisäksi tällaista niin tekstimassaa, niin pitäisi pystyä, verkossa saada ympäristöä niin ison tekstimassan lahjoitus. Ja mä ehdotan sillä tavalla, että jos joku suuri mediatalo, esimerkiksi Helsingin Sanomat, voisi julkaista 10 tai 20 vuoden kaiken aineiston vapaasti tutkijoiden käyttöön, ja sitten tätä pitää joukkoistaa. Meillä on tällä hetkellä olemassa tällainen, jos meillä on pelkkää suomenkielistä tekstimassaa, niin se mitä me tarvittaisiin tähän lisäksi, niin me tarvittaisiin tähän lisäksi käännöstä. Me tarvittaisiin tähän lisäksi sellaista asiaa, että me käännettäisiin tätä asiaa virke kerrallaan englanniksi, ja näin saataisiin aikaiseksi konekäännöstä varten oikeasti sellaista materiaalia, mistä voisi oikeasti olla konekäännöstä hyötyä. Jos tällä hetkellä nämä konekäännöstä, mitä se näkyy, niin niiden taso on luokattoman heikko. Jos mietitään 10 tai 20 vuoden yleiskielistä lehtitekstiä, niin lehtitekstissä on se hyvä puoli verrattuna sen Euroopan unionin lakitekstin kääntämiseen, että se on yleiskieltä, kun taas Euroopan unionin teksti, mitä sen verran mitä maalikunnan politiikassa mukana ollaan katsonut, niin se on aika lailla kapulakielistä ja hyvin vaikeista kohdista. Mä ehdotin sellaista, että tällaisen ison joukkoistumisprojektin, jossa me käännetään iso valtava massa tekstiä, niin suomeksi ja englanniksi ja ruotsiksi, niin siinä pitäisi olla joku tällainen suuri kansallinen toimija johtamassa sitä asiaa. Ja se toimija mun mielestä voisi olla varsin hyvin vikuro, vaikka olisi Helsingin yliopisto tai Aalto-yliopisto. Ja tämän lisäksi niin tämä asia tarvitsee kyllä työntöapua niin valtiovalta. Eli toisin sanoen niin valtiovalta, niin kyllä mä olen vahvasti sen puolella, että tämä on tekijänoikeuslakia täytyy muuttaa sillä tavalla, että tutkimus opetukseen, tuotekehitykseen ja näiden jatkojalostukseen käytettävä kielimateriaali, jolla ei itsellään ole kaupallista merkitystä, niin annetaan täysin vapaasti käyttöön. Tämä oli minun puheenvuoroni. Kiitoksia tästä.